Moikka vaan kaikille! Ja tänään on siis maanantai ja ajattelin pitkästä aikaa, kuten näkyy, niin tässä My Day-videon. Ja mä nyt lähdin siis tätä introa tekemään tähän ja Chloe näyttää olevan vähän eri mieltä asiasta, koska äiti laittoi teletupeista, niin mikä on teletapit, niin niistä äänen pois, että voi ottaa äkkiä videota. Ja mä halusin vielä ihan tähän alkuun niin kertoa, että ei ole mitään epäselvyyksiä, niin että kun mä olen jutellut aikaisemmin siitä, että Chloe ei tule näkymään videolla niin kuin ollenkaan, tai ainakaan melkein ollenkaan, ja sitä mä pitin aika hyvin kiinni, että pari kuvaa tuolla Instagramissa, niin Chloe on niissä näkynyt, ja sitten niin välillä on virrahtanut jossain videolla, mutta mä oon kyllä tyytyväinen, että kun se pointti tähän päätökseen silloin oli, että mun kanava oli niin kuin vaihtunut kokonaan tämmöisestä lifestyle-kanavasta niin kuin vauvakanavaksi tai mammakanavaksi oikeastaan. Siis niin kuin näin yksinkertaisesti yhteenvedettynä, niin Chloe tulee nyt silloin tällöin olemaan vähän säännöllisemmin videolla ja eikä vieläkään mitenkään niin kuin, keskipisteessä, koska mä en halua, niin me ei haluta Chloe altistaa sille sosiaaliselle medialle ja internetille ja tämmöiselle niin kuin. Musta tuntuu, että niille, jotka asian ymmärtää, niin niille se on nyt niinku selvä. Ja sitten jos ette ymmärrä, niin sori, mutta tää on nyt. Ja niihin juttuihin liittyen, niin täällä on kai ihan pieni ihanuus. Oletko sinä ihanuus, oletko? Mutta joo, mä lähden Chloen kanssa leikkimään ja mä lähden imparoimaan ja sit mä lähden Chloen kanssa leikkimään. Ja niin ja muuta, kello oli 10:25, niin että sen tiedätte. Mutta toivottavasti tykkäät tästä My Daysta, että mä yritän kuvata tänään vähän säännöllisemmin, että kun mä oon huomannut mun viimeisimmät My Day-videot, niin niissä usein ei ollut ollenkaan mitään lopetusta tai muutenkin niin vähän vajaata sisältöä. Ja nyt mä näen, että noin värit vähän paremmat. Mutta mä lähden sitä tekemään ja nähdään taas kohta puoliin. Hei pushis. Hei pikissulinti. No kiva, niin kuin mä näytin äsken, niin Steffin äiti oli ostanut yhden ja sitten sen tuttava oli ostanut toisen, niin tommosen jutun, millä sä voit näitä paaleja ottaa kiinni, tai sitten tommosen, mikä tää on nytten, paalikoura. Tää oli vaan mikä tuli mieleen, mutta ne on liian isot, että niillä ei pysty nappaamaan noita pienimpiä paaleja, joten siitä meille ei ole mitään hyötyä. Elikkä joo, vähän ärsyttävää. Mutta joo, onneksi asia on hoidettu, elikkä se elikkä kello on 1:15 ja Chloe meni just nukkumaan, että yleensä menee aikaisemmin päikkäreille, mutta nyt on tuota häslinkiä ton paaliklipsin kanssa. Moikka kaikille! Ja kuten näkyy, niin on taas kylpytakissa, elikkä on taas aamu. Eli on tiistai-aamu kello 7:15 ja me oltiin 7:00 hereillä. Ja kuten siis huomasitte, niin eilisiltä ei sittenkään ollut niin paljon videomateriaalia. Joten mä ajattelin tehdä tästä My Weekin. Tai sitten ehkä parissa osassa niin kuin mun viikon. Pitää katsoa, kuinka paljon tätä kuvamateriaalia tulee kokonaisuudessa. Että pätkäsenkö mä tämän sitten niin kuin, muutamaksi videoksi vai tuleeko tästä yksi video. Mutta joka tapauksessa
Moi. Mutta siis Chloe oli tässä aloitellut maidolla ja mä tein meidän nyt tekemään ampalaa. Meillä oli vielä noita croissantteja jäljellä, niin viikonlopulta niin laitan niitä pari tuohon leivän pahtiaan, mikä toi on niin kuin juuston kanssa. No täällä pidetään meteliä. Joo, sä saat kertoa hyviä, eikö saakki? Joo. Mutta joo, mä lähden tekemään ampalaa ja nähdään taas myöhemmin. Eli kello on ihan pikkasen vaille 10 ja me ollaan siis syöty ja leikitty ja mä oon imuroinut. Pyykit on koneessa ja astianpesukone on päällä ja nyt lähdetään vähäksi aikaa ulos tuonne käppäilemään tuonne pihalle. Katsotaan millainen sää siellä ja sitten mennään varmaan mummolle käymään. Joo, kun Stevi pääsee kanssa 10 töistä eli ihan justiinsa, niin sitten mennään sinne vaikka odottelemaan, että tulee kotiin. Ja sitten sänky kanssa niin olisi tarvitsis putsata tai siis vaihtaa noin peti vaatteet. Ups. Ja semmoista, että mä en tiedä onko se aina mitenkään hirveän erikoinen päivä. Sen takia ehkä onkin ihan kiva tämmönen my week, niin sit mä voin aina välillä kuvailla näitä pienempiä pätkiä, eikä semmoista paniikkia siitä, että tuleeko tarpeeksi kuvattu yhdessä päivässä vai ei. Niin kuin eilenkin jäi ihan kesken. Mutta sen takia ehkä tää on kiva, että olisi kiva. Jättäkää kommenttia, että onko tää jotain, missä tykkäsit tämmösiä pätkiä. Vähän niinku Trissa Peitas tyylinen. Ja jättäkää kommenttia, jos tiedätte, kenestä puhuu. Mä varmasti tiedät, jos katsoit vähän enemmän YouTubea. Mutta, mitäs mä tulin tänne hakemaan? Mä tulin täältä jotain hakemaan mukaan. No jotain mä tulin täältä hakemaan, enkä mä se kohta. Oi ja paidanko Louille. Kun silloin oli tullut kurkunmehuja toista päästä. Toiseen paitaan, laitaan sitä päälle. Ja sitten me lähdetään vähän liikkeelle, ettei nökötä täällä ihan koko aikaa. Se on kiva laittaa kohta lasten CD päälle ja... silmät on ihan turvoksessa. Nukkunut huonosti, Chloe viime yönä vähän taas heräillyt. No, eiköhän se siitä. Mä tein, kuvasin justiinsa, mitä mä tein meidän kanakarri makaronia. Ja niin, musta se on aina tosi outoa, että kun kanaa pitää syödä riisin kanssa, Steffin lemppari on siis makaronin kanssa. Ja sen tein ihan punainen, koska kokkasin justiinsa ja söin. Ja mä kuvasin sen kanssa ja pitää katsoa, miten se onnistuu. Että jos se onnistuu hyvin, niin sit mä näytän tässä ihan pikkusen pienen pätkän vaan. Ja sit mä tein sit erillisen videon.
Tai, niin. Katsotaan, miten se meni. Mutta joo, eli kello on nytten 5:30, eli pikkulasten, pikkuvauvojen, no ei enää vauva, mutta pikkulasten nukkumaan meno aika, joten yes. Mutta siis on pikkulasten nukkumaan meno aika, joten mä laitan pyjaman Chloen päälle, ja mennään putsaamaan hampaat ja lukemaan vielä iltasatu. Ja mä en ole varma, että tulee, mä oon aika varma, että en tule tänään enää kuvaa mitään, koska on aika poikki, että, ja koska tässä tulee My Week, niin sitten tätä kuvamateriaalia tulee kuitenkin tarpeeksi. Jotenka, okei. Mutta mä lähden siis nukkumishommiin. Moikka! Eli moikka vaan näin keskiviikon puitteissa, eli kello on jo melkein 2:30 ja me ollaan menossa ruokaostoksille tai semmoiselle pienelle ruokaostokselle, koska yleensä me käydään ne kerran viikossa tai kerran kahdessa viikossa niin isoilla ruokaostoksilla. Mutta joo, sitten kävi nostamassa rahaa ja sitä odotellaan täällä autossa. Ja tähän mennessä ei ole tehty mitään hirveän erikoista, että tultiin just päikkäreiltä, että mä olin nukkunut aika huonosti viime yönä, niin ajattelin, että nukutaan kanssa, tai että mä menen kanssa nukkun päikkärit. Sen takia vielä vähän uninen olo. Mä ajattelin äkkiä kuvata tässä tämän, että tiedätte, että keskiviikkona ollaan tehty myös jotain. Ainoastaan, että niin, se ei ole aina niin hirveän kiinnostavaa, mutta joka tapauksessa. Oh jaa. Chloe sanoi kanssa, että nyt laita se puhelin pois ja juttele mun kanssa. Joten moikka. Eli kello on 4:30 melkein. Mä justiinsa leikkasin ton kanan palasiksi ja marinoin sen valmiiksi, mitä syödään tänään tortilloja. Mulla on ollut oikeastaan varmaan viikon verran mun on tehnyt mieli, mutta sit tota joka kerta mä unohtan ostaa niin kuin, mitä meillä on tarpeen siihen. Tai siis toi kastikea tommoista. Joten oli just sen marinoinut ja sitten jonkun puolen tunnin päässä suunnilleen lähden kokkailemaan ja nyt vois laita vielä tänne pyykit. Oh, mustelma näin tossa. Mutta siis laitan vielä pyykit koneeseen. Tänään ei varmaan kyllä hirveästi kuvamateriaalia tuu. Että. Ja tää oli niinku tietoisesti tällainen vastavalo, että koska niin, mä en oikein näytä mitenkään hirveän edustavalta. Ja muutenkin täällä ei ole mitenkään hirveän siistiä. Tää on siistiä, mä imuroin näitä ollaan, mutta niinku, että no joo. Ja Chloe! Mä tuun, mennään leikkimään. Ja nyt mennään siis 1/2 tunniksi vielä leikkimään.